No niin. Ja sitten otetaan oikea ikkuna vielä esille. Mehän voitaisiin vaikka mukana oleville vähän reilulle 10 ja 15 tässä linjalla, niin esitellä itsemme. Yes. Sillä aikaa, että minä olen Mia Koljonen Juha Consulting Oy:stä. Olen hankinta-asiantuntija, joka olen tehnyt noin 20 vuotta näitä julkisia hankintoja. Ja melko lailla paljon tehnyt myöskin Ekocentrian kanssa yhteistyötä ja varsinkin lähiruoka-asioissa pyrin olemaan semmoinen varsinais-suomalainen lähiruokalähettiläs, mutta muutenkin vastuullisuusasioissa koitan olla aktiivinen aina kun asiantuntijani sen sallivat. Hyvä. Tähän väliin kysyn, että näkyyhän teillä tämä? Näkyy presentaatio. Hyvä. No niin, vastaus vielä. Yes. Eli mä oon Jatta Makkula, mä oon Reilukauppa ry:stä. Toimin yhteisvastaavana. Työpöydällä mulla on kansalaisyhteiskuntatyö ja julkiset hankinnat. Mm-hmm. Ja täällä Kuopion päässä on Anu Arolakso Ekocentriasta, Semon koulutuskuntayhtymästä. Ja teen lähinnä luomuhankintoihin ja luomun käytön edistämiseen liittyviä toimintoja. Toki myös sitten muissa meidän hankkeissa sitten näihin muihinkin valintoihin ja toimintoihin liittyviä töitä. Joo, hei vaan kaikille. Mä oon Väänäsen Sari ja tästä samasta putiikista, mistä tuo edellinen Anukin on. Ja mä oon sitten ollut tekemässä semmoista kuin lähisopas, jossa on tähän lähiruohankintaan liittyviä asioita tuotu. Julki- ja Kuntaliitto oli yhteistyössä tekemässä sitä meidän kanssamme, eli sen lakiosuuden tavallaan on niin Kuntaliiton edustaja sitten ollut kirjoittamassa. Hyvä. Tosiaan niin kuin kuulitte, niin tämä tallennetaan, eli tämä on myös jälkikäteen kuunneltavissa. Ja jos teille tulee kysymyksiä, niin kyselkää saman tien joko sieltä luurien kautta tai sitten sieltä keskustelun kautta. Anu, Sari ja Mia varmaan näkee sen keskustelun, eikö vaan siellä sitten? Kyllä näkyy, jos tulee kysymyksiä. Mistä vaan, mä en siihen pääse käsiksi. Jes, eiköhän me aloitella. Hienoa. Minä varmasti tässä nyt sitten aloitan uudesta hankintalaista. 2017 vuoden alusta tullut hankintalakihan antoi lisää mahdollisuuksia esimerkiksi ympäristömerkkien käyttämiseen ja muutenkin vastuullisuuskriteerit ja sosiaaliset kriteerit on nostettu huomattavasti enemmän laissa esille. Ja ensin puhutaan vähän siitä, että mitä nämä ovat nämä uusi hankintalaki, tai millä tavalla se huomioi näitä asioita. Sen jälkeen puhutaan siitä, että minkälaisia käytännön esimerkkejä on löydettävissä. Ja sitten teillä on toki koko ajan mahdollisuus laittaa kysymyksiä ja kommentteja tuonne keskusteluun. Ja sitten annetaan vähän tuommoisia noita linkkejä, mistä löydätte asiasta lisää tietoa. Kiva. Mun ei tarvitsekaan sanoa, että vaihdapa slaidia, kun ei tämä toimi niin kuin toivoimme. Vuoden alusta tosiaan, viime vuoden alusta voimaan tullut hankintalaki on erittäin myötämielinen vastuullisuudelle. Siellä korostetaan ihmisarvoista työtä, ympäristön huomioimista, hyvinvointia ja yhteiskunnallista vakautta. Siellä laki kannustaa käyttämään oikeasti vertailuperusteena hintalaatusuhdetta. Siellä on muun muassa lause siitä, että EU-kynnysarvon ylittävissä hankinnoissa ja varsinkin palveluhankinnoissa halvimman hinnan käyttäminen pitäisi jollain tavalla jopa perustella. Toki sitä halvinta hintaa voidaan käyttää, mutta silloin kannattaa kiinnittää huomioon siihen, että mitä ne on ne kriteerit, mitkä sille tuotteelle tai palvelulle asetetaan, jotta saadaan sitä, mitä halutaan. Ympäristöominaisuudet ja sosiaaliset kriteerit ja muut, niin ne on usein laatuominaisuuksia, mutta,
mutta ne ovat myöskin niitä ehdottomia vaatimuksia, mitä kannattaa sinne miettiä. Mennään sinne seuraavaan slaidiin. Kuinka sitten te pääsette niihin vastuullisuuskriteereihin ja ympäristöä ja noin sosiaalisia asioita sisältäviin hankintoihin kunnolla, niin ensinnäkin hankinnan suunnittelu on se yksi tärkein vaihe ja siihen kannattaa todellakin panostaa. Tietoa saa viranomaisilta ja alan yrityksiltä ja ehdottomasti markkinavuoropuhelun kautta kannattaa hyödyntää sitä alan yritysten tietoa. Markkinavuoropuheluita voi käydä todella monella tavalla ja tutustua niihin markkinoihin. Tämä uusi hankintalaki todellakin painottaa sitä, että hankintayksiköiden markkinatietoisuuden pitäisi lisääntyä, jotta saadaan niitä innovatiivisiakin tapoja niiden hankintayksiköiden tarpeiden ratkaisuun haettua. Sen lisäksi on olemassa vastuullisuusaloitteita ja todella hyviä standardeja ja ympäristömerkkejä, joiden perusteisiin kannattaa niin kuin tutustua kunnolla. Jopa ennen kuin lähtee markkinavuoropuheluita käymään, niin tutkia. Verkosta löytyy niin paljon tietoa kaikesta siitä, että mitä siellä voisi sen asian taustalla olla. Ja yksi on todellakin hankinnan riskianalyysi. Silloin kun lähdetään tekemään sellaisia hankintoja esimerkiksi, joissa saattaa olla kemikaaleja, valmistusmateriaaleja ja muuta, joiden alkuperää ei välttämättä tiedä tutustumatta siihen tarkemmin, niin kannattaa niin kuin käydä se riskianalyysi myöskin siltä kannalta, että niin kuin mistä sitä tietoa löytyy, mikä on se riski, että saadaankin jotain sellaista, mitä ei haluta. Ja yksi tärkeä asia on myöskin se tarjoajien soveltavuuden asettaminen oikealle tasolle siihen hankintaan nähden. Hankintalain mukaisestihan tarjous tulee hylätä, jos se yritys on saanut tuomioita veropetoksesta, ihmiskaupasta, lahjonnasta tai rahanpesusta. Ja sitten hankintayksiköllä on pientä harkintavaltaa siinä, että hylkääkö se silloin, jos siellä on vain laiminlyöntejä. Tai sitten voidaan tutkia jopa, että onko siellä kansainvälisiin sopimuksiin perustuvia laiminlyöntejä tai että ihan kaikkea ei noudatetakaan. Ja näitä kaikkia kannattaa vaatia ja miettiä, että miten ne kohdistuu juuri siihen hankintaan, mitä te olette tekemässä. Tuleeko siitä vaarallisia jätteitä tai sen valmistuksessa vaarallisia jätteitä? Syntyykö siitä orgaanisia yhdisteitä tai tekeekö sitä joku sellainen taho jossain, jossa ei ehkäpä noudatetakaan sellaisia työehtosopimuksia tai työilon kansainvälisiä sopimuksia, joita me haluamme, että meidän vastuullisesti tuotetut tuotteet niin kuin täyttävät ne kriteerit. Ja tämmöiset voidaan laittaa tarjoajien soveltuvuuden arviointiin oikein hyvin. Mennäänkö seuraavaan slaidiin? Sen lisäksi sille tuotteelle, kun te ostatte tuotetta, niin siihen voi määritellä sosiaalisia kriteerejä. Voidaan määritellä vastuullisuusmerkkien ominaisuuksia todentamiseksi. Vastaavuuksien tulkitseminen voi tietysti olla vaikeaa, mutta merkkijärjestöiltä saa oikein hyvin apua. Hankintalain lakihan antaa nyt niin kuin mahdollisuuden vaatia esimerkiksi, että täytyy täyttää EU-kukan vaatimukset, mutta tasapuolisuuden ja
ja yhdenvertaisuuden nimissä, niin jos joku väittää, että joku toinen merkki täyttää ne samat vaatimukset, niin te olette helposti aika lailla suossa sit siinä, että te lähdette niin kuin itse tutkimaan sitä, että täyttääkö se ne samat vaatimukset. Nimenomaan näihin kysymyksiin sitten merkkijärjestöt kyllä antaa apua. Ja sillä tavalla kannattaa, kun käyttää näitä merkkejä, niin kuitenkin itse tutustua siihen, että mikä siellä merkin niissä kriteeristössä on juuri se tärkeä asia, joka täytyy täyttyä. Jos tulee näitä tämmöisiä ristiriitatilanteita, että joku väittää, että kyllä minun merkkini täyttää tämän EU-kukan kriteeristön tässä kohtaa, niin osaatte ainakin kysyä niitä oikeita kysymyksiä, koska toisaalta se on helppoa käyttää merkkejä, mutta se ei vie kaikkea sitä tutustumisen välttämättömyyttä niihin vastuullisuusasioihin. Näistä sosiaalisista kriteereistä sanoisin, että varsinkin palveluhankinnoissa hankintalaki myöskin velvoittaa miettimään sitä, että voidaanko, minkälaisia sosiaalisia kriteerejä voitaisiin käyttää. Ja helpoimmillaanhan ne ovat sellaisia, että esimerkiksi ruokapalveluhankinnoissa, kun se ostetaan palveluna tai siivouspalveluhankinnoissa tai kiinteistöhoitopalveluissa, niin pyritään työllistämään hankinnan avulla myöskin pitkäaikaistyöttömiä tai vaikeammin työllistettäviä ja tällaisia vastuullisuusasioita niihin hankintoihin voi oikein hyvin sisällyttää ja niistä on paljon esimerkkejä olemassa. Sitten kun on tuotteen tai palvelun ominaisuudet, eli ne mitkä täytyy ylittää, jotta pääsee sinne tarjousten vertailuun, niin sinne voi sitten myöskin ottaa hyvin paljon sosiaali- ja ympäristökriteereitä huomioon. On tuotantoketjujen kokonaisuutta, selvityksiä toimintatavoista, ympäristövaikutusten hallitsemisesta. Näissä tietysti kaikissa täytyy aina ottaa huomioon se, että niillä kaikilla kriteereillä sekä vertailuperusteilla että välttämättömillä ehdottomilla vaatimuksilla niin pitää olla kytkentä siihen hankinnan kohteeseen. Eli tuollaisena vitsinä kulkee se, että Green Office-määritystä ei kannata pyytää jätehuollon kilpailutuksessa, kun ei sillä oikeastaan sillä toimistolla ole mitään tekemistä loppujen lopuksi jätehuollon kanssa, vaan jätehuollossa pitää kiinnittää huomiota sitten niihin ympäristötekijöihin, joita siellä on oleellista ottaa huomioon ja myöskin sosiaalisista näkökohdista. Eli tässä kohtaa kannattaa niin kuin aina miettiä sitä, että se todella se vaatimus tai se laatuvertailuperuste kohdistuu siihen hankinnan kohteeseen. Minkälaisia sitten? Joo. Hyvä. Joo. Mennäänkö vastaan? Yes. Joo, laita siihen. Joo. Se, mikä sitten, kun päästään, kun saadaan ne vertailuperusteet tehtyä, niin itse asiassa sen hankinnan suunnittelun jälkeen minun mielestä se kaikkein tärkein asia on se hankintasopimus. Se, että saadaan sellainen sopimus, joka todellakin tuottaa sitä palvelua tai tuotetta, mitä te olette hankkimassa. Ja että ne sopimusehdot ovat sellaisia, että siellä oikeasti todentuu ne kestävyysperiaatteet, joidenka tavalla te olette sitä hankintaa lähtenyt rakentamaan. Eli pelkästään ei riitä se, että te tarjouspyyntöön kirjaatte hienoja vaatimuksia ja sen jälkeen te löydätte hyvät laaduvertailuperusteet, niin teidän täytyy saada vietyä ne sinne sopimusehtoihin niin, että niitä tulee seurattua siinä sopimusaikana. Että ne oikeasti toteutuu ja oikeasti se palvelu tai tuote täyttää
sen kestävyysperiaatteen, joka teillä on ollut. Näissä todentamiskeinoissa on tosi paljon eroja ja se on aina hankintakohtaista. Jokainen sopimus täytyy miettiä niin, että se nimenomaan kohdistuu siihen hankintaan, tavaraan tai palveluun. Mutta semmoinen asia kannattaa ajatella, että jotta saa kehitettyä jotain parempaa kuin mitä nyt on olemassa, niin voisi kehittää semmoisen sopimuksen porkkana mallin tavallaan, että jos nyt tämä jätekuljetus ajetaan Euro 4 autoilla, niin sopimuskauden lopussa 4 vuoden päästä niiden autojen täytyisikin olla Euro 6 tai jotain muuta siis vastaavaa. Eli voi kehittää siinä jo sitä hankintaa suunniteltaessa, että miten tästä nykytilanteesta voitaisiin kehittää vähän parempi sen hankinnan sopimuksen kauden aikana. Mutta nämä tämmöiset asiat pitää kirjata sinne sopimusluonnokseen ja ne pitää tulla selvästi esille siinä hankintamenettelyn aikana, että sitä kehitetään eteenpäin, että molemmilla on velvollisuus, sekä palvelun tuottajalla on velvollisuus toimia sen kehityssuunnitelman mukaisesti, että myöskin hankintayksikkö sitten auttaa ja tökkii siellä taustalla, että nyt mennään eteenpäin näissä asioissa, niin sillä tavalla saadaan kehitettyä, eikä tarvitse tarjoajalla tai toimittajallakaan olla heti sitä kaikkea olemassa. Meikö seuraava? Sitten on se aika yleinen keskustelun aihe tästä vaatimusalkuperästä, koska hankintayksikköhän ei voi vaatia, että sen tuotteen tai palvelun pitää olla Suomesta. Palvelusta voidaan tietysti vaatia, että se tapahtuu suomen kielellä ja ohjeet pitää olla suomen kielellä jossain tuotteessa, mutta alkuperää ei voi vaatia. Mutta alkuperä pitäisi ja voidaan vaatia aina kertomaan. Ja sillä on paljon merkitystä elintarvikehankinnoissa. Jäljitettävyys on toki jo meillä laissa. Eli meillä pitää elintarvikkeita hankkiessa niin saada koko se jäljitettävyysketju tietoon. Kaikkien tuotteiden osalta sellaista ei ole, mutta elintarvikkeissa tämä onnistuu. Ja elintarvikkeissa on paljon asioita, minkä avulla voidaan sitten niin kun, saada sitä kotimaista tuotetta. Me voidaan lihalle asettaa määrityksiä siitä, että se pitää olla suomalaisen tai ruotsalaisen lihantuotantotavan mukaan tuotettu ja täyttää meidän eläintensuojelukriteerit. Me voidaan marjajalosteissa vaatia, että ne pitää voida käyttää keittämättä pakastemarjat. Alkuperävaatimus voidaan siis laittaa kaikkialle, mutta sitten pitää tuotekohtaisesti miettiä, että löydetäänkö me sinne sellaisia kriteerejä, jotka täyttää sen elintarvike taikka sen vaatimustason, mitä me ollaan asettamassa ja että me saadaan sitä kotimaista. Joo. Mia, haluatko, että minä jatkan tästä vai? Nyt meni sellaiseen slaidiin, mitä minä en tuntenut. Joo, ja se oli se aikaisempi slaidi, niin myöskin vielä siinä, niin se, haluan siitä niin kuin vielä niin kuin mainita sellaisen asian, että tosiaan niin kuin mikä siellä viimeisenä oli, niin se, että sen tosiaan sen raaka-aineen kotimaisuuden tai sen alkuperää niin voi pyytää sitten todentamaan vasta, kun se hankintayksikkö on hyväksynyt sen yritykseltä saamansa tarjouksen. Tällä tavalla
niin kuin vähennetään siinä tarjoukseen liitettävien dokumenttien määrää, ja sitten se helpottaa sitä tarjoajaa, niin semmoisen täydennyksen vielä siihen edelliseen haluan sanoa. Ja sitten tämä on sellainen tämä slaidi, että tätä ei minun mielestäni tiettävästi ole vielä kokeiltu missään hankintayksikössä. Olisi ihan kivaa kuulla, jos täällä on nyt paikalla henkilöitä, jotka tätä ovat joskus kokeilleet. Ja olisipa ihan mielenkiintoista sitten kuulla, jos te sitä uskaltaudutte kokeilemaankin, kun tavallaan aina puhutaan just tästä, että kun sitä alkuperää, sitä suomalaisuudesta, kun ei saa niitä lisäpisteitä antaa, mutta voisiko sitä alkuperätiedon tarkkuudesta antaa jotenkin niin kuin lisäpisteitä? Ja Miiakin toivon, että sinäkin kommentoit tätä asiaa jollakin tavalla, että esimerkiksi niin, että jos se yritys tosiaan ilmoittaisi siinä tarjouksessa, kun on saanut ensin sen tarjouspyynnön, niin sitten sen toivotun raaka-aineen alkuperä, niin sä voisi saada siitä yhden lisäpisteen. Sitten se voisi saada toisen lisäpisteen, jos se voi kertoa vielä tarkemmin, eli se voisi kertoa sieltä sen kasvatus- tai sen viljelytilan. Sitten se saisi vielä yhden lisäpisteen, jos se pystyisi kertomaan vielä sitten sen jalostusmaan. Eli tavallaan tällä tavalla niin kun katsottaisiin, että mistä ne meidän raaka-aineet on tullut, että otettaisiin niin kun sen koko ketju siinä ruuassa niin kuin huomioon. Ja voihan tätä käyttää muissakin kuin pelkästään vaan niin kuin ruuassa, uskoisin näin. Ja lisäksi sitten kun tavallaan se liittyy nyt sitten just siihen, että ruuassa tämmöinen tuoreus ja puhtaus, niin ne on niitä tärkeitä ominaisuuksia, niin tällä tavalla me voitaisiin niin kuin sitä tuoreutta ainakin niin kuin tuoda tuossa esille. No sitten lisäksi niin toi hankintayksikkö voisi pisteyttää esimerkiksi sen, että kuinka monta kertaa joku tuote, tässä on otettu kala esimerkiksi, että kuinka monta kertaa se kala on pakastettu sen pyynnin ja asiakkaan välillä. Tai monta kertaa sitä kalaa on käsiteltä ennen kuin se on siinä muodossa, että missä keittiö se ostaa. Et kun me ei kerran voida vaatia jotakin jonkun tietyn maan ruuassa, tietysti me haluttaisiin sitä suomalaista ruokaa, jos me ei voida sitä vaatia, niin tämä alkuperää voisi kenties käyttää näillä kahdella tavalla, mikä oli siinä aikaisemmassa slaidissa ja nyt sitten tässä. Tällainen. Halusit Sari, että mä kommentoin tuota äskeistä. Mielellään. Kommentoisin sen verran, että hyvä uusi ajatus, oikein hyvä, ja varsinkin kun sitähän ei tässä niin kuin sidota mihinkään maahan, vaan halutaan vaan tietää, että kuinka pitkä se ketju on ja kuinka pitkälle sitä pystytään, niin kuin, että pystytäänkö se sinne alkuun asti tässä todentamaan. Mutta tässä on nimenomaan nyt se, että tämä sopii niin sanotusti pienille hankintayksiköille, joidenka tuotemäärät ovat sellaisia, että niissä oikeasti voidaan niin kuin ajatella, että tämä tulee niin kuin yhdeltä kasvatus- tai viljelytilalta tai jotain muuta tämmöistä. Mutta sitten kun mennään tämmöisiin isoihin hankintarenkaisiin, niin mä jotenkin näen, että kommentoikaa joku, jos olen ihan väärässä, mutta et isot keskusliikkeet ei. Siitä tulisi mahtava siitä luettelosta, jos ne kertoisi esimerkiksi jonkun kalapihvin tämän koko ketjun silloin, kun siellä voi olla 10 hankintayksikköä ostamassa. Totta, ja sen verran sanon tähän juuri, että tätäkin niin kuin mietittiin silloin, että voisiko tässä olla juuri se, että joltakin tietyltä, jonkun tietyn alueen niin kuin ilmoittaisi, että ehkä se ei tarvitse niin kuin ilmoittaa sitten ihan niin kuin yksittäistä viljelytilaa tai kasvatustilaa, mutta jotkut tietyt alueet. Niin sitten, mutta että, tämä on niin kuin semmoinen, jota voi tosiaan koittaa, ja varmasti niille pienille ehkä, niin kuin sanoitkin Miia, niin hyvä tämmöinen lisä. Kyllä, ja elintarvikehankinnathan nimenomaan pitäisi tehdä pienissä yksiköissä, jotta oikeasti saataisiin sitä lähiruokaa ja jotta niin kuin luomuakin saataisiin kunnolla, niin niitä ei kannattaisi tehdä kauhean isoissa yksiköissä, koska se aina vaikeuttaa sitä tilannetta. Kiitos. No niin, eli sitten Anu on täällä nyt äänessä ja päästinkin tuosta Miian viimeisimmästä lausahuksesta sopivasti näihin luomuhankintoihin. Eli siellä niin kun, myös tietysti näiden muidenkin vastuullisten hankintojen osalta, niin
Siellä strategiassa kannattaa olla maininta siitä, että sitä luomun käyttöä lisätään vähintään sen valtioneuvoston periaatepäätöksen mukaisesti ja niiden hallituksen tavoitteiden mukaisesti, mitä sinne on kirjattu. Mä uskon, että ne on lähestulkoon kaikille tuttuja ja tiedossa. Ja sitten se, että kun puhutaan elintarvikkeiden ympäristökriteereistä hankinnoissa, niin hyvin monesti, kun katsotaan niitä vastuullisuuskriteereitä, kun ne liittyy vaikkapa siihen tuotantoon tai eläinten hyvinvointiin tai tuotteen jatkojalostukseen tai mihinkä tahansa, niin aika monesti siellä voi suoraan jo olla vastauksena, että luomu täyttää ne kaikki kriteerit ja ne arvot, mitä sinne on laitettu. Eli kirjoittamalla esimerkiksi elintarvikkeen hankinta tai sen kilpailutukseen laatuasiaksi tai laatumerkinnäksi ja laaduksi sen luomun, niin saa jo sitten aika monta näistä vastuullisuuteen liittyvistä kriteereistä tavallaan kuitattua yhdellä sanalla ja lauseella. Ja sitten kun lähtee suunnittelemaan sitä hankintaa, mistä Mia tuossa alussa kertoi, niin kannattaa tosiaan jo ennen, hyvissä ajoin ennen sitä varsinaista kilpailutusta ottaa selvää, että jos haluaa esimerkiksi niitä oman alueen luomutuotteita tai sitten ihan niin kuin Suomen alueella tuotettuja luomutuotteita käyttöön, niin käy sen keskustelun ja markkinavuoropuhelun, että mitä sieltä alueelta löytyy ja sitä kautta löytää niitä kriteereitä sitten sinne kilpailutukseen helpommin. Eli ihan samalla tavalla kuin hankkisi jotakin muuta tuotetta tai elintarviketta, niin niitä kriteereitä voi sitten ja niitä laatukriteereitä siihen luomutuotteelle laittaa. Ja toki mitä nyt on paljon jo käytettykin tai jonkun verran käytetty kilpailutuksissa, niin luomutuotteita voi kilpailuttaa siellä kilpailutuksessa ihan omalla rivillään, eli sitten sallisi myös näiden luomutuotteiden ja niiden rivien osalta sitten sen rivikohtaisen osatarjouksen, jolloin sitten sen yhden luomutuotteen ei tarvikaan miettiä, että hänen pitäisi tarjota siihen koko tuoteryhmään kaikki sopivat, soveltuvat tuotteet, vaan voi tarjota vaikka yhtä luomutuotetta siihen kilpailutukseen. Ja tietenkin se helpottaa aina sitten sitä tuottajaa, jos on jo se hyvin selvillä, että minkälaiset ne hankintamäärät ja hankinta-arvot ja ennakot on sitten sille hankintakaudelle, niin pystyy sitten arvioimaan ja vaikkapa lisäämään sitä omaa tuotantoa, että saa sitten sen riittämään sen tuotteen, mitä sinne tarjoaa. Ja sen luomun voi tosissaan laittaa sinne kilpailutuksen jo ihan ehdottomaksi kriteeriksi, jolloin tulisi ensisijaisesti tarjota sitä luomutuotetta ja toki sitä voi käyttää sitten siellä vertailu- ja lisäpistepuolellakin, jos näin haluaa. Mutta tuo, mitä Mia mainitsi tuossa jo alussa aikaisemmin, niin semmoinen sopimuskauden aikainen tuotekehitys ja valikoiman laajentaminen olisi tässäkin kohtaa ihan hyvä huomioida. Ja sitten niitä teemapäiviä, minkä aikana sitten voisi siellä tai näissä teemapäivissä käyttää esimerkiksi niitä alueellisia luomutuotteita ja testata niiden soveltuvuutta sinne omaan toimintaan ja ruoanlaittoon. Ja sitten semmoinen, mikä kannattaa huomioida, mikä liittyy oikeastaan siihen sopimuksen tekemiseen ja sopimuskauden aikaiseen toimintaan, että jos näkee vaivaa ja tekee kilpailutuksen niin, että sinne laittaa niitä luomutuotteita ja haluaa niihin tarjouksia ja sitten saakin niihin tarjoukseen, niin sitten sen sopimuskauden aikana on myös valmis käyttää niitä, eli tavallaan ei tee niin, että kilpailuttaa luomutuotteita ja sitten saa sinne tarjouksia, mutta ei sitten sen sopimuskauden aikana niitä käytä, että se ei edistä sen alan kehittymistä eikä tuotevalikoiman kehittymistä, että se kannattaa miettiä niin, että ne tuotteet, mitä kilpailuttaa luomuna, niin sitten niitä myös sen sopimuskauden aikana, jos se tarjous hyväksytään, niin sitten käytetään myös luomuna ja niitä hankitaan sinne käyttöön. Sitten Mia, semmoinen asia ihan samalla tavalla kuin Sari tuossa äsken tuosta oli tuo uusi ajatus tuosta alkuperään liittyen, niin kun luomutuotteissa ja miksei myös niin kuin ihan tavanomaisissa lähituotteissakin ja on varsinkin semmoinen ongelma, että vihannesten ja kasvisten osalta varsinkin, että ei ole saatavilla, tai vaikka olisikin raaka-ainetta saatavilla, niin siitä välistä puuttuu sen keittiön ja raaka-ainetuotteen välistä se jatkojalostus. Niin
Semmoinen ajatus on käynyt mielessä, että miksei voisi vaikka kilpailuttaa sen jatkojalostajan. Eli jos sulla on raaka-aine tuottaja tiedossa, mutta sitten se jatkojalostaja siitä puuttuu, niin sitten voisikin kilpailuttaa sen jatkojalostajan siihen, että kuka jalostaisi esimerkiksi siitä luomutuotteesta sen, sinne keittiön sopivaksi, niin kuin sopivan jatkojalosteen, että sitä siellä keittiössä voisi käyttää. Tarkoitat siis yksinkertaisella ajatuksella porkkanan tai perunan kuorimoa tai lihan jalostamoa siinä mielessä, että se teurastamo pilkkoisi sen suurkeittiön sopivalla tavalla. Ei mikään estä, ihan hyvä ajatus. En ole koskaan kuullut, että tällaista olisi kilpailutettu, mutta hyvä ajatus. Tällä hetkellä niin olen mukana esimerkiksi sellaisessa hankkeessa kuin tarjousosaamista ruoantuottajille, jossa yhtenä hankkeen teemoista on se, että yritetään saada näitä ketjuja aikaiseksi, alihankintaketjuja tai sitten konsortioita, koska nimenomaan tuntuu siitä olevan usein pula, että olisi se tuottaja, saataisiin sitä ehkä luomulihaa tai saataisiin niitä luomujuureksia, mutta sitten se, joka tekisi siitä sen suurkeittiömallin, niin se puuttuu. Ja kovasti olemme yrittäneet etsiä, että saataisiin tällaisia jotain esimerkkejä muodostettua nimenomaan tästä jatkojalostuksesta. Ja sitten näihin liittyy vielä se kolmas, joka on logistiikka, joka usein on myöskin ongelmana. Mutta ei mikään estä todella, että jos on niin kuin aktiivinen hankintayksikkö ja oikeasti haluaa sitä läheltä tuo tavaraa, niin voisi oikein hyvin kilpailuttaa lihanleikkaamon tai juureskuorimon tai sen logistiikan, että kyllä nämä on ihan mahdollista. Kiitos. Anteeksi tähän väliin, onko tullut kysymyksiä? Ei. Joo, ei, ja tosiaan saa sinne heitellä sitä mukaan, kun niitä tulee, mutta jatketaan. Yes. Joo. IT-hankinnoissahan on sitten omat ongelmansa näissä vastuullisuus- ja ympäristöasioissa. Siellä on ensinnäkin sen raaka-aineen, millä perusteella näitä tehdään, niin on ongelmia. Niihin mennään vähän myöhemmin. Mut noin yksinkertaisesti IT-hankinnoissahan on paljon käytetty Energy Star-merkkiä. Valitettavasti EU:n ja USA:n välinen sopimus loppui helmikuussa, mutta edelleen on paljon markkinoilla ja tulee edelleen markkinoille tuotteita, joissa tämä Energy Star-merkki on. Ja se on semmoinen yksinkertainen ja helppo, ja niitä, se ei ole millään tavalla vähennä tarjontaa. Niitä on tarjolla Energy Star-merkkisiä. Ja silloinhan siinä tulee se energiatehokkuus huomioitua. Sitten ne muut raaka-aineisiin ja elektroniikkatuotteen valmistukseen liittyvät ongelmat, niin niistä kuulette hetken päästä. Kalustehankinnoissa, jotka on myöskin hyvin yleisiä, niin sieltä ei oikeastaan tämmöisiä niin kuin joutsenmerkittyjä tai muita merkkejä, niin kuin ympäristömerkin saaneita kalusteita ei kovinkaan paljon julkishallinnolle ole vielä olemassa. Eli niissä kannattaa miettiä tämmöinen kohteeseen räätälöity laatu ja ympäristöasiat huomioiva laatuliite. Ja nyt kun mä en saanut jaettua tätä pöytää, niin jätällä ei taida olla sitä. Mun piti jakaa teille minun muokkaama tämmöinen kalusteiden ympäristö- ja laatuliite, jossa eli on vaatimuksia puun alkuperälle, on vaatimuksia puukuituisten levyjen päästöille. Siinä on atsovärit, jotka on kankaissa ja kalustepehmusteissa joissain on käytetty, mutta siinä se niin kuin kielletään. Ja
Tämän mä toimitan sen Jatalle nyt. Joo. Ja se toimitetaan teille kaikille tai näiden diojen liitteeksi. Sitä saa rauhassa käyttää. Se on, koska kalusteita käytetään päiväkodeissa ja sairaaloissa ja kaikissa sellaisissa paikoissa, joissa on hyvin oleellista, että niistä ei lähde mitään terveydelle haitallisia höyryjä uutenakaan, niin se on hyvä huomioida kalustehankinnoissa. Mennäänkö seuraavaan? Seuraavana meillä on sitten täällä yksi esimerkki, kuoritut perunat ja juurekset. Tämä on ihan tämmöinen kokeiltu esimerkki, eli kun perunoita ja juureksia kuoritaan, niin siinä syntyy kaikenlaista jätettä, joka tosin on biojätettä. Testasimme tällaista, että biojätteelle dokumentoitu hyötykäyttö, joka ei vaadi yli 10 kilometrin kuljetusta. Ja siitä saisit 10 pistettä. Tämä on suoraan kopioitu tarjouspyynnöstä tai mikäli tämän tuotteen dokumentoidulle biojätteen hyötykäytölle on yli 10 kilometrin kuljetus, niin siitä sai vain 5 pistettä. Ja tämä toimi oikein hyvin. Eli siinä tapauksessa saatiin ihan kunnassa toimiva tällainen kuorimo sinne toimimaan. Eli ihan tämmöisiä, nämä ei ole edes kauhean vaikeita asettaa. Ja kun ne on laadun vertailuperusteena, ne ei ketään syrji. Jos sulla sattuu olemaan asiat näin hyvin, että sulla ensinnäkin on se dokumentoitu biojätteen hyötykäyttö, ja sitten toisekseen se on vielä jossain lähellä, niin tässähän on tämmöistä kiertotalouteen liittyvää hyvää asiaa. Mennään sitten vielä, meillä oli esimerkki päiväkodin KVR-urakasta. Mä en tiedä, oletteko te koskaan muut kuulleet, mutta tämä Hyvinkäällä vasta valmistunut joutsen merkitty päiväkoti niin voitti tämmöisen prokurapalkinnon, EU-laajuisen prokurapalkinnon, ja tämä on tosi hieno asia. Muutenkin rakennusurakat, ja kun aina puhutaan tällä hetkellä paljon ja on puhuttu pitkään homeongelmista ja sisäilmaongelmista, niin tämähän on yksi semmoinen taistelukeino sitä vastaan, että tämä Teijo-talojen konsepti, näitä on muillakin kalustoilla tai talovalmistajilla, mutta siis säältä suojassa rakennettu tämmöinen pakettitaloratkaisu, joka tuodaan elementteinä siihen paikalle, ja ne on kaikki, kun ne on joutsen merkitty, niin kaikki rakennusmateriaalit on tutkittu turvallisiksi ja terveellisiksi. Laitatko sen seuraavan? Oliko siellä se toinen? Ei ole. Ai ei ole, okei. Mä kilpailutin itse vähän ennen tätä. Eli silloin ei ollut vielä yhtään joutsenmerkitystä päiväkodista tietoakaan, niin Loimaalle vastaavan tyyppisen tämmöisen. Ja siinä otettiin kyllä huomioon näihin rakennusmateriaalien turvallisuuteen ja terveellisyyteen, mutta siellä ei menty ihan niin pitkälle, että olisi uskallettu vaatia sitä joutsenmerkkiä. Tässä tapauksessa Hyvinkään kaupunki kävi 4 tuottajan kanssa markkinavuoropuhelun ennen tämän tarjouspyynnön tekemistä, ja teki tämän tarjouspyyntö on tehty ihan julkisten hankintojen KVR-urakkana. Ja tämän tyyppiset kokonaistoimitukset niin vaatii sen, että se on se KVR-urakka, jolloin yksi toimittaja ottaa vastuulleen sitten sen kaiken. Siellähän tulee kyllä sitten paikallisesti ajatellen niitä muita urakoita, että harva toimittaja sitä niin kuin ilman paikallista pienurakointia onnistuu tekemään, mutta tämä on todella hyvä malli, ja kehotan ajattelemaan niitä, joilla on näitä sisäilmaongelmaisia rakennuksia, niin viedä sinne päättäjien tietoon
tätä tietoa, että tällaisia on oikeasti nyt olemassa. Seuraava. Jees, tässä välissä. Ole hyvä. Kiitoksia. Tuliko kysymyksiä? Ei. Ei. Niille on tosiaan vielä sitten aikaa tässä ihan lopuksi. Siirrytään sitten riskimaista tuleviin hankintoihin. Lapsia pakkotyöllä tuotettuja tavaroita ja elintarvikkeita käytetään suomalaiskunnissa ja muissa julkisyhteisöissä päivittäin. Jopa Suomessa juotavaa kahvia tuotetaan lapsia pakkotyöllä. Ja kehitysmaatuotannossa on korkeat ihmisoikeusriskit. Mutta viikko sitten julkaistiin 2 pilottihankintaa vastuullisten riskimaahankintojen tekemisestä. Näissä apuna on ollut yritysvastuujärjestö Finnwatch, ja siellä on hankkivana osapuolena ollut Hansel toisessa ja KL-kuntahankinnat toisessa pilotissa. Ja hankintojen kohteena on ollut tietokoneet ja huonekalut. Pilottien tuloksena kehitetyt työkalut sopii kaikkiin hankintoihin, ja niihin liittyvät tekstit löytyy Finnwatchin julkistamasta raportista sanoista tekoihin. Te saatte linkin tähän raporttiin myöskin sitten samalla, kun lähetetään nämä muut materiaalit, mitä tässä käydään läpi. Siinä ensimmäisenä työkaluna Code of Conduct, eli eettinen ohjeisto. Se on sisällytetty tarjousasiakirjoihin sopimusehtona, ja se määrittää vähimmäistason hankittavien tuotteiden sosiaalisen vastuullisuuden osalta. Toisena työkaluna riskimaaperusteinen lisäselvityspyyntö, eli siinä pyydetään todistetta riskimaassa tapahtuvasta tuotannosta sosiaalisen vastuuauditoinnin läpäisemiseksi tehtaissa. Siihen kelpaa esimerkiksi SA8000 auditointi ja raaka-aineista esim. Reilu kauppasertifiointi. Sitten kolmantena kohtana vertailuperusteet. Näissä on kehitetty tämmöinen vertailuperusteet sisältävä vastuullisuusliite, jossa esitellään laadullisessa vertailussa pisteytettävät sosiaalista ja ympäristövastuullisuutta koskevat vaatimukset. Ja tosiaan nämä kaikki löytyy siitä raportista. Sitten myöskin sopimusehdot. Siellä löytyy tosiaan tämä Code of Conduct. Sitten löytyy toimenpiteet, politiikat. Auditointioikeus mainitaan siellä. Sitten seuraamukset vähimmäisvelvoitteiden rikkomisesta muun muassa. Ja kilpailutuksen onnistumisen kannalta, Kilpailutuksen onnistumisen kannalta oli käytännössä välttämätöntä käydä vastuullisuusvaatimuksia koskevaa vuoropuhelua markkinatoimijoiden kanssa ennen sitä tarjouspyynnön julkaisua. Sitten sieltä pyydettiin kommentteja, ja muutenkin vuoropuhelun aikana saatiin hyvin vähän tarjoajilta ajatuksia siitä, miten sosiaalista vastuuta koskevat vertailuperusteet voisi asettaa sillä tavoin, että tarjoajien välille saataisiin eroja. Sitten tärkeä huomio, mikä nousi näiden pilottien aikana esille, on se, että keskeiset dokumentit on käännettävä englanniksi, jolloin varmistetaan se, että ne ymmärretään samalla tavalla laitevalmistajien globaaleissa vastuullisuusyksiköissä. Ja tämä siksi, että tyypillisesti suomalaisten myyntiorganisaatioiden resurssit vastuullisuusasioissa on pieniä, ja ne kääntyivät poikkeuksetta sitten laitevalmistajien kansainvälisten vastuullisuusyksiköiden puoleen. Sitten kyseltiin potentiaalisilta toimittajilta heti hankinnan suunnittelun aluksi tässä IT-hankinnassa, että onko tuotteidenne Tier 1-tuotantolaitokset vastuullisuusauditointien piirissä, ja jos on, niin minkä. Ja tässäkin kunnan strategiaan maininta riskimaahankintojen vastuullisuuden lisäämisestä, jolloin ne sitten tulee sinne työpöydälle luontevammin ja helpommin siellä hankintapuolella.
Nyt on puhuttu näistä IT-hankinnoista ja huonekaluista, mutta meille tulee kuitenkin myös elintarvikkeita, muun muassa elintarvikkeita riskimaista, niin kuin aluksi mainitsin. Siellä reilukauppasertifiointi on oiva ja helppo työkalu tähän vastuullisuusongelmaan. Reilukauppasertifioituna tuotteena löytyy muun muassa tosiaan kahvia, teetä, kaakaota, banaania ja muita hedelmiä. Sitten soijasta valmistettua tofua, tempeä ja sitten mausteita ja paljon monia muita, mutta nämä on ehkä ne, mitkä tuonne julkiselle puolelle niin kuin parhaiten sopii. Siellä tarjouspyynnöissä mainittava reilukauppasertifiointi tai vastaava. Ja tässä viimeisenä esimerkki tuotteen vähimmäisominaisuuksien määrittelyssä. Eli kuuluu sillä tavalla, että toimittaja maksaa tuottajille hinnan, joka kattaa niiden kestävän tuotannon kustannukset, kuten lakien mukaisen ja asteittain kohti elämiseen riittävää tasoa nousevan palkkatason, turvalliset työolot ja oikeuden liittyä ammattiyhdistysliikkeeseen. Tarjoaja voi todentaa sopimusehtojen noudattamisen joko esittämällä, että KO-tuotteille on myönnetty reilua kauppaa koskeva merkki tai jollain muulla selvityksellä. Mutta tällaisen sopimusehdon näistä vastuullisuussertifioinnista täyttää ainoastaan reilukauppa. Tässä kohtaa voisi sitten aina muistuttaa, että kun näitä reilun kaupan tuotteita, mitä tässä on tässäkin diassa mainittu, niin niitä saa myös sitten reilun kaupan luomutuotteina, eli tässä voi yhdistää sitten kyllä kaksi hyvää kärpästä samalla iskulla. Kyllä, kyllä. Se on oikein yleistäkin, eli noin 60% reilukauppasertifioiduista tuotteista, niillä on myöskin luomusertifiointi. Kyllä, hyvä muistutus. Sitten, me ollaan puhuttu paljon, nyt olisi sitten teidän vuoro esittää kysymyksiä meille. Voiko sieltä Anu tai lukea, jos sinne tulee kysymyksiä. Toki meille voi niitä sitten laittaa jälkikäteenkin, jos ei sitten herää siinä kohtaa kysymyksiä, kun hankinnat tulee ajankohtaisiksi. Mutta joo, toki mielellään autetaan sitten muunakin aikana kuin näin webinaarien aikana, ja jos tulee, niin voi rohkeasti ottaa myös meihin ekocentrialaisiin yhteyttä. Yksi ennakkokysymys oli tullut siinä ilmoittautumisten yhteydessä, ja siinä oli kysytty asiantuntijapalveluiden kilpailuttamisesta, mutta meillä on, se oikeastaan meni vähän ehkä ohi tästä tämän webinaarin asiasisällöstä, niin tässä kohtaa olisi hyvä mainita, että meillä on tulossa tuossa huhtikuun aikana semmoinen kevätwebinaari, missä sitten näihin asiantuntijapalveluihin ja palveluhankintoihin pureudutaan vähän tarkemmin. Sari, oletko vielä linjoilla? Sanotko sen päivämäärä? Oliko se 25.4? Joo, kyllä on linjoilla. 25.4. kello 8.30 on webinaari, ja Ekocentrian sivustolta löytyy jo ilmoittautumislinkki, että sinne pystyy ilmoittautumaan. Siellä on tosiaan sitten tuo Suomen yrittäjistä tuo kilpailuasioiden päällikkö Satu Krekin puhumassa, ja sitten tulee ISS-palvelusta Oksasen Minna, ja sitten on vielä Kuntaliitostakin tämmöistä niin kuin maaseutuvaikutusten arviointiasiaa, eli vastuulliset hankinnat ja maaseutu aiheilla, ja sitten on vielä paikallishankintia aluetaloudellisesta merkityksestä, niin tervetuloa siihenkin webinaariin mukaan. 25.4. Kovin on hiljaista. Nyt jostain syystä ei tule kysymyksiä. Hyvä. Mutta muistakaa, että me ollaan olemassa tämän webinaarin jälkeenkin. Mä väläytin tähän vielä auki tämmöisen slaidin, missä on sitten lisätietoja. Eli sieltä löytyy TEMin opasta sosiaalisesti vastuullisiin julkisiin hankintoihin. Sitten löytyy tämä meidän vastuulliset julkiset kehitysmaahankinnat, mikä on Reilukauppa ry:n ja 14 muun järjestön julkaisema. Sitten tosiaan siinä on linkki tähän viikon vanhaan Finwatchin raporttiin näihin pilottihankkeisiin liittyen. Ja sitten siellä on ympäristömerkinnän opas, siihen linkki. Ja sitten löytyy Ekocentrian uudet hankintaoppaat, siellä on löytyy linkki
hankintaoppaisiin ja sitten ekoruokakoneeseen, niin saatte tämän sitten vielä sähköpostiinne. Kyllä. Sitten tuli tuolta kysymys tai viesti, että kuulostaa mielenkiintoiselta se palveluhankintojen webinaari, se meidän kevätwebinaarimme, niin se kevätwebinaari nauhoitetaan niin, että me laitetaan sitten meidän sivuille semmoisilla pätkillä se, että sen pystyy myös sitten jälkikäteenkin kuuntelemaan. No niin. Näyttääkö siellä kysymyksiä vielä? Hiljaiselta vaikuttaa. No niin. No mutta, sitten me varmaan... Odota se pikku hetki. No niin, hyvä. Täällä on kirjoitus kesken. Yes. Täällä on tämmöinen kysymys, että onko Code of Conduct vapaasti hyödynnettävissä? Kyllä, jos puhutaan tästä FinWatchin näistä hankkeista, se löytyy tästä raportin yhteydessä siellä lopussa. Se löytyy sekä suomeksi että englanniksi, juurikin siitä syystä, että sitten jos joutuu vastuullisuusasioissa yritykset kääntymään sinne vielä kauemmaksi, niin sitten, että ne ymmärretään samalla tavalla, niin ne löytyy kyllä siitä raportista molemmilla kielillä. Ja Hanselin osuutta kysyttiin nimenomaan. Kyllä, sieltä löytyy Hanselin, kyllä. Siellä löytyy Hanselin tietokonehankinnassa käytetty Code of Conduct suomeksi ja englanniksi. Sitten löytyy nämä vertailuperusteet sisältävä vastuullisuusliite. Sitten löytyy tietokonehankinnassa käytetyt sopimusehdot. Samoin kuin sitten tästä kalustehankinnoista löytyy sitten myöskin vastaavia dokumentteja. Eli ne kaikki on siinä samojen kansien sisässä samassa PDF:ssä. Näyttääkö? No nyt ei näyttäisi ainakaan, että kukaan kirjoittelisi. No niin. No niin, sitten eiköhän me lopeteta tältä erää ja palataan sitten toivon mukaan asiaan ainakin sitten silloin huhtikuun lopulla viimeistään. Kiitoksia. Hyvä. Kiitos paljon. Kiitoksia, kiitoksia. Hyvää jatkoa ja hyvää pääsiäistä kaikille. Kiitoksia samoin. Samoin, kiitos. Kiitos, hei. Hei.